Prima on valesokkelin korjausten rautainen ammattilainen. Toteutamme omakotitalojen ja rivitaloyhtiöiden valesokkelien korjauksia ympäri Suomen. Palvelemme asiakkaitamme patentoidulla LahoStop-menetelmällä, jonka olemme kehittäneet vaihtoehdoksi usein pitkäkestoiselle ja haastavalle perinteiselle valesokkelin korjaukselle. LahoStop-menetelmällä valesokkeli korjataan rakennuksen ulkopuolelta. Patentoitu menetelmä on kustannustehokas, lyhytkestoinen ja vaivaton ratkaisu valesokkelin korjaukseen. Voit huoletta asua kotonasi koko remontin ajan. LahoStop-menetelmässä poistamme pintamaan sokkelin edestä, leikkaamme valesokkelin osuuden irti ja poistamme sen. Poistamme alasidepuun ja katkaisemme runkotolpan säätöjalan asennusta varten. Puhdistamme ja desinfioimme sokkelirakenteen. Kiinnitämme vedeneristyskermin. Eristämme säätöjalat kosteutta hylkivillä eristeillä ja tiivistämme sokkelielementit. Lopuksi asennamme valmiiksi pinnoitetut sokkelilevyt. LahoStop-menetelmä sopii kaikille ulkoverhoilutyypeille. Ota meihin yhteyttä ja varmista helppo remontti talollesi.